Saimaahirviö nousi kuivalle maalle. Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit klikata videon auki. Mä oon tällä kertaa Päihäniemessä Vehkataipaleen Kattelussaaressa. Ranta näkyy nyt tuolla selän takana. Vaikka tää on saari, niin tänne pääsee autolla, niin kuin kuvista näette. Elikkä tossa menee lyhyt silta, minkä kautta tänne saareen tullaan. Mut lähdetään nyt yhdessä tutustumaan ja kattoo, millainen paikka tää on. Niin näet sinäkin sitten, ja laitetaan tossa jossakin vaiheessa dronea ilmaan, niin näkyy sit kuinka hienolla paikalla tää sijaitsee. Ja tossa alussa näkynyt saimaanpeto on hyvin kesyolento, että sen ei tiedetä koskaan hyökänneen ihmisen kimppuun, että sitä ei tarvitse pelätä. Heti kun tuosta parkkipaikalta lähtee, niin tulee tämmönen infotaulu. Tässä kerrotaan tuosta Päihäniemestä, eli tästä itse paikasta. Sitten siinä on vähän retkeilijän etikettiä ja Etelä-Karjalan virkistysaluesäätiön tommonen oma plakaati. Tuossa on tommonen vanhempi puuvaja, mikä on ollut täällä pitkä, ja tuolla näkyy pari WC:tä. Sitten tossa näkyvä vaaleampi hirsirakennus on mielestäni uusi. Mä en muista, että tota olisi tässä ollut viime kesänä, kun täällä olin viimeksi. Joo, kyllä tää on ihan uuden näköinen paikka. Ja onkin muuten tilava ja hieno ruoanvalmistuskatos tehty tähän. Täällä on kunnolla penkkitilaa, pöytätilaa. Itse nuotiopaikka ei ole kauhean iso. Toivottavasti tää tuuli muuten ei peitä kaikkea ääntä, mutta sittenhän sen näkee kun editoi. Joo, tossa on ne vessat. Sitten täällä on näitä nuotiopaikkoja vähän siellä sun täällä. Tällä puolella rantaa. Tossa on sitten toinen puoli, mihin mennään kohta. Niin siellä on sitten enemmän semmonen alue, mihin tulee veneilijät ja muut. Et siellä ei ole sitten tällaisia näin hienoja nuotiopaikkoja. Käydään sitten kattoo, tossa on joku toinenkin ihan uusi rakennelma. Mikäköhän toi on? Siinä taitaa olla sitten uusi puukatos, mikä on nämä vielä keskeneräinen. Että tää on vielä osittain tekovaiheessa kaikesta päätellen. Joo, siisti, hieno rakennelmahan siihen on tulossa. Joku siellä laittelee tulta nuotiopaikalle, ruoanvalmistus alkamassa. Ja niin kuin näette, niin tänne ihmiset tulee asuntovaunujen ja asuntoautojen kanssa. Majoittuu välillä pitemmäksikin aikaa. Mutta mikäs tämmöiseen paikkaan on tullessa? Hieno hiekkaranta Saimaan rannalla, niin kyllähän täällä kelpaa retkeillä ja majailla vaikka useampi päivä kerrallaan. Joo, mä pistän tossa videon loppuun sitten teille tosiaan ilmakuvaa. Niin näette sitten millainen tää paikka on, kun eihän tätä tällä maan pinnalta hahmota kunnolla, että kuinka iso alue tää on ja kuinka pitkä toi hiekkaranta on. Mutta täältä löytyy taas yksi tulentekopaikka lisää. Tässä ei ole tuommoista huuvaa ja varsinaista grilliä, mutta tähän on tehty kivistä tollanen nuotiopaikka. On siinä näin vähän harkkoakin pohjalla. Semmonen mesta siinä. Mut lähdetään nyt tonne toiselle puolelle pikkuhiljaa. Tästä menee kapea polku sinne. Ja tuolta menee rappuset ylös tonne. Toivottavasti vähän näkyy. Ja tossa on tosi jyrkkä mäki. Niin sinne on tehty tommoiset rappuset kulkemista helpottamaan. Mutta tosta parkkipaikalta tullessa ei oo mitään mäkeä, että siitä pääsee ihan helposti. No niin, mennään sitten tänne toiselle puolelle. Tässä muuten näytetään välissä, niin on historiallista Suomen sotahistoriaakin näkyvillä. Siinä on Salpalinjan aikaista vallihautaa.
juoksuhautaa, mitä hän nyt sit oikealta nimeltään onkaan. Mutta sellaistakin täältä löytyy. Sitä on itse asiassa tuolla päällä ainakin lisää. Muistan joskus nähneeni, kun siellä käppäilin. Saa nähdä, onko nyt minkä verran veneilijöitä tullut. Et nyt on 11. päivä kesäkuuta 23. Ja täällä on vähän vajaa 20 astetta lämmintä. Niin se voi olla, että tässä rannassa ei vielä ole hirveästi veneilijöitä, mutta huomisesta alkaen luvattiin lämpenevää ja ensi viikon lopulla sitten jo lähentelee 30 astetta, niin viikon päästä täällä saattaisi olla porukkaa vähän reilummin. Siinä mielessä tuli tultua hyvänä päivänä, että pystyy nyt teille kuvailemaan niin, että ei häiritse kesäpäivän viettäjien meininkejä. Tulee tällainen luontoaiheisempi enemmän, eikä niin sanotusti rantaelämää viettävien kuvailua tänne. Tässä näette, niin näitä vallihautoja menee täällä reilummin. Täällä on nämä pientä harvennustakin tehty. Näkyy paremmin kaikkia. On sitten vähän niinku aukeampaa tää metsäkin. Toi vallihauta jatkuu tonne todella pitkälle, tonne ihan niemen kärkeen asti. Kerrotaan näin infona, kun siellä on tullut käytyä kattelemassa. Nyt tullaan tälle puolelle rantaa, mihin veneilijät yleensä tulee. Mut niin kuin hieman tossa epäilinkin jo, niin saattaa olla, että veneitä ei vielä hirveästi näy. On niin sanotusti 0 kappaletta näin. Vastarannalla näkyy tuulimyllyt ja yksi purjevenekki tuo menee näin moottorin voimin, kun on purje alhaalla, vaikka tuultahan täällä tällä hetkellä kyllä olisi. Kävellään sit vähän tonne niemen kärkeen päin. Ollaan kastelematta varpaita vielä tässä vaiheessa. Kuvailen teille tonne järven suuntaan nyt, kun tuossa on yksittäinen auringonottaja, niin ei viitti häntä kuvata. No niin, nyt ollaan ohitettu hänet, niin voi kuvata eteenpäin. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämän toisen rannan puolella ei ole niitä hienoja nuotiopaikkoja ja ruoanvalmistuspaikkoja. Mutta kyllä täältäkin löytyy nuotiopaikkaa, niin kuin tuossa näette. Ja ton auringottajan vieressä oli toinen vastaavanlainen mesta. Tämähän on myös paikka, mihin ihmisiä tulee juhannuksen viettoon aika paljon, jos on hyvä keli. Et juhannuksen tässä on telttoja pitkin rantaa todella paljon. Ja sitten tää alue on yleensä hienolla kelillä juhannuksena aivan täynnä veneitä. Ja sitten mä osittain valehtelin teille. Sitä mä en muistanut, että onhan tälläkin puolella yksi tämmönen grillikota ja infotaulusysteemi. Tätä mä en lainkaan muistanut, että tällä puolella oli tällainen. Tässäkin on näemmä uusittu ainakin piippu ja ilmeisesti myös koko toi tulipesä on huomattavasti uudemman näköinen kuin mitä tää itse rakennelma sen ympärillä. Ja tästä löytyy sitten ihan vastaavat infot kuin mitä oli siellä parkkipaikan viereisessä taulussa. Mennään nyt vaikka sitten hetken matkaa täällä puiden suojassa olevaa polkua. Niin ei ehkä toi tuuli ota niin paljon mikrofonia kuin ottaa tossa rannassa. Ja nyt täytyy välillä putsata hiekakengästä. Joo, tänne päin. Tämähän tosiaan menee semmoseen niemen kärkeen tonne tää niinku alueen nimikin jo Päihäniemi.
Ja sieltä kärjestä, jos lähtee tonne Saimaalle, tulee semmonen pitkulainen saari, jonka molemmin päin on semmonen todella matala hiekkasärkkä. Matalan veden aikaa, niin kuin nyt tuntuu olevan vesi aika matalalla, niin se varmaan on ihan näkyvissä. Mutta siihen meidän kävellen päästä kattoon ja en tiedä jaksaako mun kopterin kantamaan ihan sinne asti, että sillä päästä sitä kurkkaa. Samoin kuin tolla suunnalla oleva saari, niin se on semmonen saari, että sen saaren sisässä on lampi, jonka keskellä on taas saari. Et se on myös mielenkiintoinen. Siellä voisi joku kerta suppilaudalla käydä ja näyttää teille vähän sitten matskua siltä suunnalla. Mutta ei jatketa tällä kertaa kävellen nyt tän pidemmälle. Pistetään tää kamera pikkuhiljaa taskuun ja käppäilen tohon lähtöpaikalleni takaisin tai mihin kamani toin. Ja kaivan kopterin repusta ja pistän sen ilmaan, niin pääsette katsoa miltä tää näyttää yläilmasta. Se on perinteisen loppuhöpinän paikka. Tällainen on Vehkataipaleen Päihäniemi. Suosittelen ehdottomasti tulemaan tänne, jos haluaa hienolle rannalle Saimaalla. Ja tää on todellakin lähellä Lappeenrantaa. Tarkkaa kilometrimäärää en muista, mutta ei tähän kovin kauaa ajele keskustasta ja veneelläkin pääsee monesta suunnasta. Tää on semmonen yksi Saimaan helmistä mun mielestä ehdottomasti. Ei mitään. Kiitos kun katsoit videon ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäpä tilaukseen ja klikkaa kellonkuvaa, niin saat aina infoa, kun meikäläinen julkaisee tänne jotain uutta. Mutta näillä puheilla seuraavaan videoon. Se on moro!